Terve, mä oon Ilkka Paatero Turun Biotiedekeskuksesta Turun yliopistosta ja tervetuloa katsomaan meidän Microscopy Live-lähetystä. Ja tänään meillä on Pinja Thorén, väitöskirjatutkija Turun yliopistosta, kertomassa meille imusolmukkeista ja niiden toiminnasta. Ja lisäksi meillä on Anna-Mari täällä mukana, Anna-Mari Haapanen-Saaristo, esittelemässä myös vähän mikroskooppien toimintaa. Ja toivottavasti viihdytte ja tämän pitemmittä puheita päästetään sitten Anna-Mari ja Pinja ääneen. Joo, kiitos Ilkka. Moi, mun nimi on tosiaan Pinja Thorén ja mä oon väitöskirjatutkija täällä Turun yliopistossa Marko Salmen tutkimusryhmässä. Meidän tutkimusryhmässä me tutkitaan pääasiassa immuunivastetta ja normaalitilanteessa ja sitten tulehduksessa. Ja mä erityisesti tutkin imusolmukkeen rakennetta ja toimintaa. Ja imusolmukehän on ihmisen puolustuskeskus, missä puolustusreaktio taudin aiheuttaja vastaan syntyy. Ja imusolmukkeita on ympäri kehoa tosi monta ja ne suodattaa immunesteestä sisään tulevia vierasaineita, kuten bakteereita ja viruksia, joita on tuotu eri puolilta kehoa sinne immunteita pitkin. Ja näissä imusolmukkeissa on suuri määrä erilaisia puolustusvasteen soluja, eli immuunisoluja, jotta ne voisivat sitten tehokkaasti reagoida näitä vierasaineita, kuten bakteereja vastaan, ja sitten myös keskustella keskenään. Ja tämä imusolmukkeet on siis aika tarkkaan organisoituja ja tätä järjestystä pitää yllä imusolmukkeen erilaiset rakennesolut. Ja ne rakennesolut on nimenomaan niitä soluja, mitä mä tutkin siellä imusolmukkeessa. Ja voidaan ajatella, että ne ylläpitää tai on vähän niin kuin imusolmukkeen seinät, ovet ja ikkunat. Ja tosiaan mikroskoopin avulla mä tutkin imusolmukkeen hienorakenteita ja miten nämä rakennesolut on järjestäytyneet toisiinsa nähden, näihin imusoluihin nähden ja kaikkea siihen liittyvää. Ja sitten tietenkin myös niiden muodostavia rakenteita niin kuin imusolmukkeissa kokonaisuudessaan. Ja tosiaan mä oon erityisesti kiinnostunut näkemään siltä, että miltä tämä näyttää kolmiulotteisesti. Joten tätä varten mä oon tänään värjännyt tämmöisen paksun näytteen. Tämä ei ehkä näy niin hyvin tässä, mutta jos mä laitan vielä ton taustalla, niin ehkä näette, että tuolla on tommonen imusolmuke ja sitten mulla on siinä myös rasvaa ympärillä. Ja se on vähän sitä varten, että se imusolmukkeen rakenne pysyisi kokonaisena, koska tämä on tosiaan tämmöinen tavallisesti paksumpi näyte. Yleensä tehdään semmosia tosi ohkaisia näytteitä, mutta tämä on semmoinen alle millimetrin kokoinen, mutta kuitenkin niin kuin nähden aika iso, jotta tosiaan mä saan sitä syvyysrakennetta siihen näkyviin. Mutta joo, mä voisin sitten alkaa näyttää teille, että miten mä kuvaan näitä. Ja mä voisin ehkä kysyä niitä kysymyksiä, ettei Pinjahan yksin joudu täällä selittämään. Mutta siis pointtina on siis se, että me haluttaisiin tietää vähän, että miten sä päädyit tutkimaan ylipäänsä tätä, mitä sä nyt tutkit. Eli oliko sulla jo nuorena joku halu parantaa erinäisiä tauteja? Oletko sä aina tiennyt sen, että tämä on se, mitä sä haluat tehdä? No ei spesifisesti tämä. Ehkä enemmän voisi ajatella, että mä haluaisin, tai mä oon ylipäätään kiinnostunut siitä, että miten ihmisen keho toimii ja kaikkea. Ja sit yleisesti ottaen mä haluaisin tehdä elämällinen jotain hyödyllistä. Aika hyvä vastaus. Mutta mä lähdin tekemään väitöskirjaa oikeastaan, tai se päätös, että lähteä tekemään väitöskirjaa, niin se tuli vasta sen jälkeen, kun mä olin valmistunut maisteriksi. Eli sitten siinä vaiheessa mä ajattelin, että hei, kun maisterissa tosiaan tehdään opinnäytettyä ja siellä pääsee kanssa tekemään paljon labraa ja siinä mä tein kanssa paljon mikroskopointia. Ja sitten tuli semmoinen, että tämä on itse asiassa kivaa, niin mä voisin alkaa. Okei, mutta me ollaan tässä konfokaalimikroskoopilla. Ja siis tämä on semmoinen menetelmä, että aika hidas. Ja olisinkin kysynyt, että minkä takia sä oot valinnut just tämän meidän mikroskoopin. Mä en tiedä, pystytäänkö sitä kuvaamaan silleen paremmin, mutta minkä takia tämä menetelmä? Miksei joku toinen, siis jos katsojista kaikki ei tiedä, mutta meillä on esimerkiksi tässä tilassa, missä me ollaan, niin lukuisia eri muita vaihtoehtoja, mutta Pinja, sä jostain syystä tykkäät tästä. No, tämä on ehkä tämmöinen, tämä on ollut täällä kyllä aika pitkään, että mä oon itse 3 vuotta ollut tässä talossa, niin tässä on ehkä se hyvä puoli, että
tässä pystyy niinku muuntaan eri parametreja, mikä on siis tosi abstrakti tapa sanoa, mutta siis että tällä mikroskoopilla pääsee hyvin kuvaan niinku eri syvyydestä tai pääsee tosi syvälle siihen kudokseen ja näytteeseen. Sitten tässä pystyy hyvin niinku paljon säätämään niitä eri kuvausasetuksia. Et esimerkiksi täällä on semmoisia kuin spinning disk konfokaalimikroskooppi, missä pystyy oikeastaan vaan sitä niinku, yhtiä asetuksia säätämään, tai paljon vähemmän asetuksia säätämään, kun tässä taas mulla on enemmän semmoista joustavuutta. Joo. Ja sitten kanssa, että mä pystyn itse päättämään tällä, että minkä resoluution kuvan mä teen. Ja no niin, semmosia. No mutta me päästään nyt näkemään, kun sä kuvaat sitä. Joo. Mä ensin yritän katsoa, että mulla on se täällä näkökentässä. Tosi pää jo edes. Okulaareista. Ja koitan etsiä oikein paikan. Eli mulla on toi joystick, minkä avulla mä pääsen sen kattoon. Ja sit mä voin sen täältä näyttää. Ja mä voisin tähän väliin sanoa, että nämä on siis värjätty tämmöisillä kemiallisilla yhdisteillä, mitkä on leimattu fluoresoivalla molekyylillä. Eli fluoresoiva molekyyli on semmoinen, että kun siihen kohdennetaan valoa, ja tässä tapauksessa laservaloa tai laseria, niin sitten se on yksinkertaisesti, mutta se aktivoituu ja sitten se itse heistää toista valoa takaisinpäin, minkä tämä mikroskooppi pystyy sitten mittaamaan. Joo, eikä me tarvitse mennä niin vakaviin tieteellisiin asioihin, että nyt me pyritään vaan näyttämään, miten tiedettä tehdään. Joo, et ehkä enemmän pointtina on se, että tässä ei nyt näy kaikki imusolmukkeista. Tässä näkyy vain tietyt rakenteet ja tietyt proteiinit, mitkä mä oon valinnut, että mä haluan näihin tutkia. Jännittävää, mitä me näemme. Katsotaan. Ja siis mähän en tiedä Pinjan tutkimuksesta juuri mitään, eli mun tausta ei ole täällä, niin nyt siellä on jotain. Mä laitan vähän enemmän valoa tuolta, minkä näette. Eli tää vihreällä oleva, tää on nyt aika iso tässä kuvassa. Ja mä en tiedä, että mainitsiks mä, mutta tää on nyt 10-kertainen objektiivi, mitä mä käytän. Eli kuitenkin mä saan aika hyvin tän tänne näkyviin. Minkä kokoinen tää sun näyte on? Siis sä näytit tuossa slaidilla sitä, mutta niin kuin noin suurin piirtein minkä kokoisia sun näytteet on? Siis jos puhutaan niin kuin, miten tällainen maallikkoihminen voisi ymmärtää. Siis onko ne joku kynnen paksuisia tai jotain? No kynnen paksunen kyllä aika hyvä. Ehkä vähän paksumpi kuin kynnen paksunen nää. Ja näistä mä itse kutsun, että ne on paksuja näytteitä, mutta ei nämä varmaan niin kuin kenenkään muun mielestä ole. Aivan. Mutta tosiaan mä pystyn kanssa niin kuin nyt scrollaan tän läpi. Ootas mä laitan tuon. Mutta siis 150 mikrometriä nämä on. Okei. Mä en tiedä mikä vertaustuu 150 mikrometriä. No semmoinen pieni karhukainen. Eli siis itsehän tutkin karhukaisia. Niin. Mutta sekä ei välttämättä ihan tavallisen ihmiseksi sano mitään. Mutta joo, puhutaan ohuista rakenteista, eikö joo, näin? Niin. Mutta kuitenkin, että esimerkiksi sairaaloissa tehdään myös erinäköisiä värjäyksiä, mutta siellä on niinku tosi ohut ne leikkeet tai niinku kudosleikkeet, mitä käytetään. Et ne on semmoisia niinku hiuksen ohuita tai et siinä mielessä, että ehkä hiuksia kynsi on aika hyvä. Joo, ja siis katsojille sillä, että toi piipitys tulee siis tuosta skannerista, eli se skannaa tota näytettä, että yrittäkää kestää. Joo. Tosiaan äsken näkyi noi eri, oikein saa näkyä tuolla vihreällä eri rakennesolut, ja nyt mun näkyy täällä näitä puolustusvaatteen soluja eli immuunisoluja tämän liilan värisellä. Ja ne on tosi tiiviis pakkautuneet tänne imusolmukkeen sisälle, joten tää näyttää vähän tämmöiseltä pilvimäiseltä, mutta täällä on tiettyjä alueita, mihin nämä on erityisesti nämä solut, eli D-solut, mitkä mä oon tässä värjännyt. Ja joo, mä olisin nyt ton kanssa tyytyväinen. Ja eli nyt sä laitat, sulla on monta eri väriä täällä. Joo, mulla on yhteensä 3 eri väriä. Mä voisin itse asiassa näyttää tämän viimeisen vielä ennen kuin lähdetään kuvaamaan. Tää on nyt semmonen väri nimeltä Tapi, joka näyttää, se on nyt sinisellä, mutta mä laitan tuolta vähän. Tää näyttää jokaisen solun tumat, eli tuma on se paikka, mihin perimä on paikattu soluissa. Ja no, suurimmassa osassa soluja on perimä, eli sitten tää näyttää vaan tämmöiset siniseltä. Eli tuossa on aika paljon soluja. Joo, tässä on tosi paljon. Ja
Mulla on tosiaan tässä ympärillä kans kudosta, että jos haluaa tähän verrata, niin tässä olisi niinku rasvaa tällä alueella. Niin siellä on kyllä, mutta ollaan paljon harvemmassa, että se näyttää tommoselta vähän tähtitaivaalta tuolla. Ja näin. Mä oon ihan äimistynyt täällä. Joo. Ja tosiaan, eli mulla oli nämä perimä täältä, tai solujen perimä värjättynä, sitten mulla on vihreällä erilaisia rakennesoluja. Tätä proteiinia, mitä mä oon värjännyt täältä, niin sitä on kyllä immuunisoluissa kanssa heikosti. Ja sitten mä oon värjännyt ne D-solut, eli vasta-aineet tuottavat solut. Joo, mutta mä rupean nyt kuvaamaan. Eli mitä mä nyt oon tehnyt on siis, että mä oon valinnut sen ylätason ja alatason, että mistä mä haluan, että se ottaa aina niinku tietyn välein yhteen niinku 2D-kuvan. Eli periaatteessa tässä tapahtuu se, että ei ole varsinaista 3D-kuvantamista, vaan tää on, että tää kone sitten tekee, tai mä teen jälkianalyyseissä silleen, tietokoneen avulla semmoisen 3D-kuvan. Ja tosiaan kun tää ei nyt tähän näkökenttään mahtunut tää koko ilmusolmuke, niin mä teen kans silleen, että se tulee niinku 2x2. Eli se ottaa niinku monta kuvaa vierekkäin ja sitten eri tasoissa näin. Mut mä laitan tän nyt tulemaan täältä, niin mä mietin, että näkeekö sen. Katsotaan nyt lähteekö tää toimii ihan oikein. Joo, eli nyt tää oikeastaan vähän hiljempaa puskuttaa tuolla. Ja jos mä laitan tuon, niin toi tuleekin tuot näkyviin. Eli nyt se skannaa tätä näytettä yksi väri kerrallaan. Ja joo. No mut siis nyt sä voit kertoa varmaan vähän enemmän siitä sun tutkimuksesta. Eli sulla on tämmönen hieno laite, millä sä pääset niinku näkemään sellaista, mitä me ei nähdä paljalla silmällä. Niin mitä me nyt opitaan tässä? Siis niinku, miten sä tulkitset sun dataa tai sun kuvia? Et niinku helppo katsoa kuvaa, missä on kissa, ja mä voin sanoa, että siinä on kissa, mutta sitten jos mä katson tollaisia pisteitä, niin mitä sä näet? No ensinnäkin tästä mä nyt aloin ottaa tämmöistä niinku kokonaiskuvaa imusolmukkeessa, että mä näkisin sen koko imusolmuken leikkeen. Niin mä osaan nyt täältä tunnistaa eri imusolmukkeen alueet. Ja mä oon ottanut nyt tästä aiemmin samasta näytteestä kuvan, niin voidaan siirtyä siihen. Eli täältä se nyt näyttäisi sit alkuperin. Mä laitan tuolta noin vähän kirkkaammaksi, että kans näkyy. Mutta nyt tässä olisi niinku monta eri tasoa, eli tämä olisi se ensimmäinen taso ja sitten mennään näin ylöspäin. Tietenkin tästä on nyt vaikea nähdä mitään, koska sinistä on ihan kaikkialla, koska sitä on. Joten jos mä laitan vaikka tämän rakenteen täältä näkyviin, niin sitten mä pystyn itse, tai sillä mä itse tunnistan täältä nämä eri imusolmukkeen alueet. Eli esimerkiksi tää on se puoli, ehkä mä näytän Suomen. Tää on se puoli täällä, mihin yleensä toi imusuoni tulee imusolmukkeesta. Eli tänne puolelle imusolmuketta kaikki vierasaineet ja sisään tulevat solut tulee ensiksi. Ja sitten tää puoli, missä tapahtuu paljon enemmän. Eli täällä on tosi paljon tämmöistä niinku suonimaista rakennetta. Tämä on se puoli, mikä on se tavallaan, missä lähdetään pois. Eli mulla on itsellä tapana yleensä sanoa, että tämä puoli täällä imusolmukkeessa on oikeastaan se imusolmukkeen eteinen, minne kaikki tulee ja missä nämä rakennesolut kanssa sanoo, että niinku vähän ohjaa niitä, että mihin suuntaan kaikki menee. Ja sitten tämä on se toinen puoli, minne ne kerääntyy. Okei, no tämä on silleen niinku maalikon korvaan siis vähän hebrea kuitenkin siis. Niin sä teet paljon siis rokotetutkimusta, eikö niin? Ja siis liittyen niinku tavallaan koko sun juttuun. Niin pystytkö sä selittämään meille, kun rokote on kuitenkin asia, mikä on siis tuttu meille. Me saadaan rokotteita heti pienestä alkaen. Niin miten tämä rokotejuttu liittyy siis nyt imusolmukkeisiin? Joo, mä voisin ottaa tähän tueksi. Mä nyt jatkan vähän tästä kuvasta ensin. Mutta tosiaan mä voin litistää nämä kaikki kuvat yhteen, eli mä saan paremman näkymiin. Eli tässä nyt mä oon tehnyt silleen, eli näin.
Niin tosiaan, että meidän ryhmässä me ollaan tehty aika iso tutkimus, miten me ollaan katsottu, miten nämä erilaiset rokotteet vaikuttaa imusolmukkeen toimintaan ja miten imusolmuke reagoi varhaisessa vaiheessa. Ja oikeastaan ennen kuin siellä tapahtuu sitä immunisolujen reaktiota, eli me katsotaan, kun tosiaan nämä vierasaineet ensin kuljetetaan lähimpään imusolmukkeeseen. Eli jos sua rokotetaan vaikka tänne lihakseen, niin sit aika usein ne kuljetetaan esimerkiksi tänne kainalossa oleviin imusolmukkeisiin. Ja tosiaan yleensä siinä kestää jonkin aikaa, että nämä immuunisolut tosiaan herää ja rupeaa niinku reagoimaan siihen ja esimerkiksi tuottaa niitä vasta-aineita. Mutta sitten taas nämä immuunisolmukkeen rakennesolut vähän niinku huomaa, että hei, täällä on jotain täysin uutta. Mitä tää on? Tää varmaan tarkoittaa, että täällä immuunisolmukkeessa rupeaa tapahtuu jotain kohta. Joten ne niinku muuttaa vähän sen omaa toimintaansa ja tavallaan valmistautuu siihen immuunireaktioon siellä. Okei. Ja sitten toi pinkkikanava, mikä sulla oli, niin oliko ne just nyt niitä soluja, mitä sä tutkit, että ketkä siellä reagoi? En itse asiassa. Noniin, nämä on vaan täällä, että saisi hienon kuva. Okay. Mutta nämä on niitä soluja, mitä on tutkittu sit siinä, että toimiiko ne rokotteet. Eli kun nämä pinkit solut, ne tosiaan tuottaa niitä vasta-aineita, jotka sitten tarttuu siihen vaikka virukseen, jos se rokote on niinku viruksia vastaan. Mutta nämä tavallaan herää vasta niinku, voisi sanoa puolen päivän jälkeen, mutta sitten toisaalta nämä vihreät solut sitten taas herää tähän jo paljon aikaisemmin. Eli ne tavallaan valmistautuu siihen, että nämä pinkit solut tekee jotain ja ne haluaa tukea sitä, että ne pystyy toimimaan parhaalla mahdollisella tavalla. Joo. Tutkitko paljon sitä sit niinku tavallaan just sitä viestintää ja niitä kanavia, miten nämä solut viestii keskenään, koska nehän niinku juttelee, koska niin kuin sä sanoit, ekat lähtee. Joo, että me ollaan tutkittu just sitä, että kun nämä tuottaa semmoisia eri viestiaineita, että voi ajatella, että ne lähettää kirjeitä tonne vaan muualle imusolmukkeeseen, niin me ollaan vaikka tutkittu sitä, että kuinka paljon, että laskeeko niiden viestiaineiden määrä tai nouseeko. Että sitä me ollaan tutkittu tai mutta sitä ei pysty tekemään niinku kuvantamisella. Ei. Sitä me ollaan muuten tehty. Mutta kuvantamisen avulla me ollaan pystytty katsoa, miten esimerkiksi nämä vierekkäiset solut muuttuvat. Tai tavallaan juuri, että mä oon katsonut sitä, että muuttuuko niiden vähän rakenne, tai esimerkiksi kun solujen liitoskohdassa on aina iso määrä erilaisia proteiineja, että muuttuuko niiden määrä. Niin se on semmoista, mitä mä oon tutkinut. Ja sen mä voisin itse asiassa sitten, kun meillä saadaan kohta valmista. Joo, tässä on kohta valmista. Mutta tämä on tosiaan oikeastaan sama kuva kuin mitä mulla on tässä. Tai tässä. Onko sun kuvat siis tavallaan, onko nämä niinku pitkälti replikaatteja toisistaan vai onko näissä imusolmukkeissa paljon eroja, kun sä teet näitä sun värjäyksiä? Niin onko ne, toistaako se samaa kaavaa vai näet sä siellä selkeästi niinku variaatioita tai poikkeamia toisistaan? Onko ne niinku yksilöitä? No yleensä saman alueen imusolmukkeet on aika lailla samannäköisiä. Eli tämä imusolmuke, mikä mulla on tässä, se on semmoinen, mikä on tuolla polvikuopassa löytyvä. Ja nämä on yleensä tälle aika lailla pyöreitä, kun sitten taas vatsan lähistöltä löytyy semmoisia vähän pitkulaisia imusolmukkeita, että niitä niinku muodot ja koko on aika erilaisia. Ja sitten tietenkin tämä muoto voi muuttua just vaikka siinä me huomattiin, että rokotuksen jälkeen nämä imusolmukkeiden koko kasvaa, mikä on siis ihan normaalia. Eli esimerkiksi kanssa, että jos vaikka on flunssa päällä, niin sitten kaula-imusolmukkeet voi silleen olla, että ne ihan jopa tuntuu. Mutta se johtuu osittain siitä, että sinne niinku tulee lisää näitä immuunivasteen soluja, kun ne haluaa just reagoida parhain mahdollisella tavalla, mutta sitten tämä imusolmuke joutuu vähän kasvamaan, että ne kaikki mahtuu sinne sisään, koska siellä on jo niin täyttä.
Okei, paljon ihmisellä on näitä immusolmukkeita? No yleisesti ottaen voisi sanoa, että ehkä 400-600, mutta tarkkaa määrää ei, tai siis tarkkaa numeroa ei ole, että se voi vaihdella ihmisten välillä. Okei, eli siellä on myös variaatio. Ja sitten joissain arvioissa voidaan sanoa, että voi olla jopa 800, mutta se on vähän senkin takia. Mikä siellä on, niin kuin, tiedätkö, mistä se johtuu, tiedätkö sitä? Et miksi joillain on enemmän kuin toivoksi? Mä luulen, että on vaikea vähän laskea. Okay. Silleen, mutta en osaa vastata tuohon. Ja sitten se vähän riippuu siitä, että ihmisellä immusolmukkeet on semmosina, no voisi ajatella, että ne on semmosina rypäleterttuina, eli yhdessä paikkaa aina niin kuin monta immusolmuketta jonossa. Mutta sitten ihmisellä on kuitenkin niin erikokoisia immusolmukkeita, että jotkut on silleen niin kuin ihan silmin nähtävissä vaikka tolleen. Sitten toiset on aivan minimaalisia, että niitä ei välttämättä silmin näe sieltä rasvan seassa. Okei, mä oon oppinut oikeastaan paljon kaikkea, koska en ole silleen hirveästi perehtynyt niin kuin immusolmukkeisiin, mutta siis aika mielenkiintoista. Luulin, että niitä on ehkä kourallinen ihmisellä, että kaikilla on sama määrä ja niitä on just jossain kaulassa ja nivusista tai jotain, mutta Mutta niissä on kyllä, ja tosiaan enempi määrä on, tai enpä oikeastaan osaa sanoa, mutta niitä on kyllä paljon ja sitten moni löytyy lähistä semmoisia, miten voisi sanoa, ihmisen aukkoja, eli tavallaan kun aika moni taudin aiheuttaja tulee vaikka hengitysteitse sisään tai vatsan kautta, niin siellä lähistöllä on paljon tämmöisiä puolustuksen keskuksia, että sit saataisiin lähet sitä paikkaa, mistä taudin aiheuttajat tulee, niin kanssa, aloittamaan se reaktio. Mutta mä ajattelin, että mä oikeastaan voisin nyt näyttää toisella objektiivilla. Eli tämä oli tosiaan tämä 10-kertainen kuva. Eli sitten saataisiin näyttää niinku kokonaisalue täällä. Mutta tosiaan mä oikeastaan tutkin niitä solujen välisiä juttuja, miten ne järjestäytyy siellä. Niin sitä varten mä tarvin paljon isomman suurennoksen. Okei. Ja sitä varten mun pitää nyt vähän työskennellä tässä. Mut mitäs mä nyt teen? Ei mitään, me katsomme täällä mitä tapahtuu. Ja mä laitan tän nyt täältä valot piiloon, koska noi kemialliset aineet on kans herkkiä ihan lampuvalolle. Joo. Ja sitten mä vaihdan täältä. Onko sulla kaikki nämä immusolmukkeet on sieltä polven alueelta? Eli me odotetaan nyt kaikki on tämmöisiä pyöreitäkö? Vai onko sulla nyt joku eri? Ei, tämä on sama näyte, mitä me katsotaan. Niin, eli nyt me katsotaan samaa näytettä vähän lähempänä. Ja mitä me nyt, mä siis laitan vettä objektiivin päälle. Mä en tiedä, lähdekö mä selittämään tätä, mutta... Ei, mutta siis mä siis työskentelen tämän mikroskooppien kanssa, niin tuossa on semmoinen objektiivi, että me laitetaan vettä siihen väliaineeksi, eli me korjataan se taitekerroin siinä näytteen ja objektiivin välillä. Eli ei sen ihmeempää, että jos asiasta tietää, niin tietää, mutta ei mennä näihin. Me yritetään pitää tämä tosi maanläheisenä tämä keskustelu ihan vaan sen takia, että mäkään en tiedä immusolmukkeista mitään. Ja yritetään pitää tässä tutkimuksessa, koska on tosi tärkeää ymmärtää, että me ollaan tutkijat on oikeasti ihan tavallisia ihmisiä, vaikka ne tekeekin jänniä asioita. Ja se on aika jännää, kuinka suppea mieli me sinänsä on, että me ollaan aika sisäisiä meidän omassa tutkimuksessa ilman, että me oikeasti edes tajutaan, että mitä meidän naapuritutkija välttämättä tekee. Niin se on nyt meidän tavoite, että me kerrottaisiin tälleen matalalla kynnyksellä vähän, että mitä kaikkea täällä Turussa tapahtuu. Tähänkin mä voin sanoa, että siis tutkijat tietää tosi paljon tosi kapeasta alueesta. Aivan. Tosiaan, vaikka mä oon värjännyt tässä näitä P-soluja, mä en tiedä niistä paljon mitään, mutta muuta kuin sun naapuritutkija ehkä tietää, eikö mun naapuritutkija tietää. Tää on just tää niinku tosi tyypillinen, että kuinka me ajaudutaan semmoiseen tosi spesifiseen putkinäköön ja sitten me ollaan siellä ja mietitään, miksi tämä asia ei toimi, vaikka voitaisiin ehkä kysyä siitä vielä. Jep. Mutta niin kuin mä sanoin, mä oon oppinut ihan sikana tässä niin kuin silleen, koska en tiedä. Tiedän jostain sebrakaloista jotain, mutta... Mitä? Onko jotain? Ei, mä mietin, että pitääkö mun tehdä uudet asetukset. Mä te kokeilla. Miten hyvin sä näet, jos sä pistät liven? Ei nyt tehdä tästä ainakaan mitään mikroskooppikoulutusta. Juu, ei. Mutta ei kai sun hirveästi. Eikö sulla samat väriaineet, että lähinnä vaihdat objektiivin vaan?
No osittain joo, mutta osittain tää on ihan hirveän kirkas, mutta ei tää nyt haittaa, on tää ihan mielenkiintoista nähdä. Eli nyt mä vaihdan tän silleen, että tää näyttää harmaalta, koska sit mä pystyn näkemään, laitaks mä tänne ihan liikaa laseria, eli tää on nyt verisuoni, mikä täällä hehkuu vähän punaisena, niin näissä on tätä mun mielenkiintoinen olevaa rakennetta ja proteiinia tosi paljon, mutta mä en tutki verisuonia, vaan mä tutkin näitä tätä imusolmukkeen eteistä, jossa on kans nämä solut kans ilmentää tätä, mutta tää on näköjään vähän korkealla, joo. Joo, laita vähän geiniä alastain. Joo. Mut mä olin kyllä eilen, ja sit mä joudun tässä kattoo, että mikä mun pinhole on, mutta se saa kyllä olla ton kokoinen. Niin, eli lyhykäisyydessään nyt kun mainitsit tämmöisen pinhole-sanan, niin se on tämän konfokaalin tämän kyseisen mikroskooppityypin se olennainen asia. Eli me pystytään tavallaan keskittämään valo semmoisen minimaalisen reiän läpi ja keräämään sen takia vähän tarkempaa signaalia, kun esimerkiksi jollain tyypillisellä epifluoresenssimikroskoopilla me valotetaan kokonaan se näyte, niin sitten se ei ole niin tarkkaa se kuvan resoluutio siinä vaiheessa. Ja Pinja nyt säätää siinä ilmeisesti juurikin sen. Joo. Itse mä en edes tiedä, mikä suomeksi on pinhole. Se on joku aukko, mutta itse en nyt muista, mikä se on suomeksi. Mutta siis se on tää oma aukko. Niin, se on kolo tai reikä. Niin, siis se on tää ammattislangi, joka siis on sillä suomenkielinen nimi. Joku voi varmaan kommentoida sinne meidän chattiin tai tonne, jos tulee mieleen. Mutta joka tapauksessa se on tässä konfokaalissa se, että sitten me pystytään näkemään tai erottaan asioita paremmin, kun me pystytään kohdentamaan toi signaali tai toi valo. Tai niin. Mutta nyt Pinja voi vähän kertoa, mitä me nähdään, koska mä näen jotain palluroita. Joo, no nyt nämä immunivasteen solut, eli nämä on ihan viereen täällä pakattuna. Ja mä mietin, että mä ehkä pystyn tämän jopa zoomaan. Tää on nyt, kun mä vaan menen tätä nopeasti läpi, niin tää resoluutio on tosi huono. Mutta ne on ihan täällä viereen pakattuna, ja tossa niin näkee yhden solun rajat esimerkiksi tossa ja tälleen. Mutta vähän näyttää siltä, että siellä olisi niinku semmoinen. Minkä kokoisia noi solut on? Apua nyt pistää. Oletko sen scale-baarin sieltä näkyviin jostain? Onko sieltä grafikissa? Siinä on. Saako sieltä scale-baarin? Mun mielestä sieltä pitäisi saada. En ole taas. Se pitää vaan vetää sinne. Noin. Mutta se ei antanut sitä numeroa. Ei se antanut. Nyt vaan deletoit. Paina delete. Ei se lähde sille. No se saa olla siellä. No. Ei mutta toi on. Niin, olisiko se sitten? Niin kato. Tossa. Noniin. Eli tossa me nähdään koko luokkaa. Eli onko ne soluiksi isoja? Osaatko sanoa? Aika keskikokoisia. Joo. Tai mä sanoisin, että. Ja nämä on siis soluja, että nämä ei ole tumia, nämä on siis soluja, eikö niin? Joo. Mutta tämäkin on kyllä ehkä tämmöinen, että riippuu keneltä tutkijalta kysyä, onko nämä isoja. Mun mielestä nämä on ehkä, tai nämä on vähän. Tai niin, suht normikokoisia, mutta on monia soluja, jotka on paljon isompia. Et siinä mielessä ne on ehkä vähän pieniä, mutta pienempiäkin soluja on. Ja sitten esimerkiksi joku hermosoluhan on ihan, voi olla vaikka massiivinen. Joo. Joo, nyt mä katson vielä itse asiassa tonkin. Nyt mä katson näitä tätä sinistä, eli niitä tumia. Yes. Ja laitan ton. Ja ne on vähän tommosia, mutta ne on niin kiinteä massa vaan tuo. Joo, onko kaikki solut niin kuin näin tiiviisti vai onko näillä imusolmuke-tyypeillä niin kuin isompi tarve hengata tosi kiinteästi yhdessä? No mä sanoisin, että imusolmukkeilla on isompi tarve. Eli se ihan riippuu, että mikä elin ja kudos on kyseessä. Mutta tietenkin monessa kudoksessa ne on ihan viereen, mutta ehkä kun nämä on myös niinku pakkaantunut päällekkäin ja vierekkäin ja tälleen, niin nämä on ekstra tiiviisti täällä. Joo.
Miten sä niinku tykkäät sun työstä muuten? Niin kyllä mä tykkään. Itse asiassa siis... Kannattaako olla tutkija? Onko tää niinku palkitsevaa? Saat sellaisia onnistumisen tunteita? Mä sanoisin, että mä nyt loppuun sanon, että mä etin kivan näköisen kohdan täältä. Ja sit sä laitat skannaamaan, että sä voit keskittyä vastaamaan. Eli nyt mä haluan myös tätä selittää. Eli tää on nyt tosi kapea alue täällä, mutta täällä on tavallaan tämmönen käytävä, missä se immuneste kulkeutuu. Joo. Mä muistelisin, täällä on tämmönen ehkä vähän isomman näköinen kohta. Eli tossa näkyy, nyt tässä näkyy aika selkeästi sen käytävän lattia ja tossa menee katto. Ja tässä välissä on vaan tyhjää nyt tässä. Eli siellä välissä kulkee noin just sitä nestettä ja sitten siellä voi kulkea niitä vierasaineita. Ja... Siis tuleeko ne tästä sisään? Siis riippuen mikä on kyseessä. Jotkut menee tässä lattian läpi vaan. Joo. Ja jotkut joutuu sitten kiertämään tuonne niinku takakautta. Että tavallaan, että ne tulee takavasti sisään. Mutta yleisin, tai sitten täällä on eri solut, jotka itse asiassa niinku, niillä on semmoinen käsi, jonka avulla ne nappaa tuolta niitä vierasaineita. Mutta aika monet immuunivasteen solut, niin ne ihan vaan katsotaan nyt, olisiko toi hyvä. Niin ne vaan tavallaan koputtaa oveen ja sanoo, että me tullaan tästä, niin sitten päästään ne läpi. Okay. Tässä tapauksessa kuulostaa lattiaan, mutta mä oon ihan tyytyväinen tuohon. Nyt mun pitää kans muuttaa sitä, että kuin monta kuvaa ne ottaa, niin mä laitan sen tiedon tonne. Nyt tulee ihan hirveän monta. No, mutta mä jätän vaikka perimän kuvaamatta, niin saadaan joskus tääkin kuva valmiiksi. Joo, eli sä otat nyt 61 kuvaa. Joo, onks tää eli nyt yksi kuva? 61 kuvaa päällekkäin. Ja tää ei ole nyt semmonen monikuva, vaan tässä on yksi tämmönen. Tässä on yksi näkymä vaan, että... nyt sä voit kertoa siitä sun... Mä teen yhden väärin, ootas muutan tuot vielä. Noin. Okay. Mutta siis kyllä tää on niinku suurimmaksi osaksi tosi mielekästä työtä. Ja näkyykään tuo. Ja mua ehkä tässä kiehtoo just se, että tässä oppii, tai niinku tässä pääsee koko ajan tekee jotain uutta. Tosi paljon on tietenkin tämmöistä rutiinia, että mä oon kyllä varmaan kuvannut yli 300 imusolmuketta. Mutta et tietenkin siinä tulee sitä toistoa, mutta se ei aina ole tätä samaa. Eli sit sä värjäät uusia rakenteita ja uudella tavalla. Ja sitten ehkä joku imusolmuke on tulehtunut ja toinen on ihan normaali, niin sit sä pääset vertailemaan niitä. Ja sit tietenkin se on vähän semmoista kans salapoliisityötä, että mikä tässä on erona ja mikä voisi selittää sen eron. Et vaikka mä näitä vihreitä soluja täällä tutkin, jotka on, niin kun näkyy täällä tosiaan tuolla ja sitten toi katto tuolla. Niin kyllä mun pitää vähän sen osa tietää näistä muistakin soluista, että viestiikö nämä näille soluille ja viestiikö ne toistensa kanssa. Eli vähän niin kuin yrittää samanaikaisesti nähdä se mun oma kapea alue ja sitten isommassa kuvassa. Joo. Mutta mä tykkään tosiaan siitä tosi paljon, että mä pääsen tekemään tosi paljon erilaista. Ja mun niinku oma tekniikka on just tää kuvantaminen ja mikroskopointi. Ja mä oon huomannut, että mä tykkään ottaa tosi paljon kivoja kuvia tai niinku hienoja kuvia. Niin siinä mielessä on palkitseva, että välillä löytää niinku semmoisen alueen, joka on erityisen kaunis. Joo. Muistatko sä sun ensimmäistä imusolmuketta, kun sä kuvasit? Muistatko sä silleen, niinku, että kuinka hyvin sä osasit lukea sitä? Että oot sä niinku sanonut, että sä oot kuvannut 300, niin onko sun silmä nyt harjaantunut, että sä niinku näet paljon nopeammin ne asiat? Ja, no niin, eli tätä niinku varmaan lähinnä, että sitä tutkijan työtä on just se toistaminen, että niinku masteroi tai siis tulee mestariksi siinä tekemisessä. Niin sitä myös mietin, että varmaan se 300 kuvaa on ollut ihan sen arvoinen, että nyt sä voit sanoa, että hei, mä oon tässä aika hyvä. Niin, jep. No mä sanoisin, en mä kyllä hirveän hyvin muista, mutta se oli vähän enemmän semmoista, että kun mä tulin tähän Marko Salmen tutkimusryhmään, niin tietenkin monet muut on tutkinut myös näitä imusolmukkeita, eli mä oon nähnyt niitä ottamia kuvia, eli vähän pystynyt tunnistamaan. Mutta kyllä mun piti aina googlettaa, että miltä tämän kuulosti.
Eli säkin googletat. Mä googletan. Ja sit aina joka kerta, kun haluaa katsoa jotain uutta imusolmukkeesta, eli värjätä uuden rakenteen tai uuden solutyypin sieltä, niin mun pitää googlettaa. Kauan sulla menee tavallaan sun näytteen valmistamiseen? Että onko tää pitkä prosessi, kun sä värjäät ne, ja vaatiiko se oot sä hyvä, mitä sä teet? Silleen, jos sä oot kaupan kassalla ja sun pitää osata asioita, mutta siis tavallaan, että eikö tääkin ole siis periaatteessa suorittavaa työtä, mutta se vaatii varmaan aika paljon semmoista sitoutumista ja sitten monien protokollien optimointia ja tämmöistä. Niin kauan sulla menee sitten, että sä saat tyyliin, jos sulla ovat ihan uudet värit tai sun pitää etsiä jotain ihan uutta, niin kauan sulla menee siihen? No siis mä oon joskus laskenut siitä, että mä kerään näytteen. Eli sit siinä näytteen käsittelyssä menee aikaa, sitten näiden näyteleikkeiden käsittelyssä menee aikaa ja sitten siinä värjäämisessä. Ja jos niin siinä menee 3 tai 4 viikkoa yhteensä. Mutta osa siitä on epäaktiivista aikaa, eli näissä paksuissa leikkeissä, kun mä värjään, niin mun pitää puljailla niitä pitkiä aikoja. Siitä syystä, että ne väriaineet ei pääse sinne syvälle kovin helposti, vaan ne tarvii vähän silleen aikaa, että ne pääsee tavallaan liukuu sinne syvälle asti. Vähän silleen, jos yrität värjätä jonkun oman paidan, niin ei se ihan niinku minuutissa mene. Joo, okei. Niin, että mulla menee vaikka värjätessä, jos mä haluan vaikka 2 tai 3 eri väriä, niin sit mulla menee siihen viikko, koska ne on näitä paksuja. Mut sit toisaalta, jos mä teen näitä ihan hiuksenohuit leikkeet, niin nämä saan tehty alle päivässä. Okei, joo. Eli ja kuvaamiseen menee muutama tunti? Joo, se vähän. Siis nyt me nähdään aika nopeasti. Mä sanoisin, että ehkä 2 tuntia. Riippuu taas silleen, että mitä kaikkea mä haluan katsoa sieltä. Ja kuinka monta kuvaa mä haluan ottaa. Et esimerkiksi jos mä haluan näitä enemmän zoomattuja tai lähempää otettuja, niin tässäkin näyttää, että olisi 7 minuutin kuva, mutta jos mä haluan ottaa jokaisesta kohtaa, niin sittenhän aina se on jo 7 minuuttia lisää. Joo. Ja sit mulla ainakin, niin kuin äsken huomasitte, niin mulla kestää myös näiden säädösten tekemistä aina aikaa. Eli pitää vähän olla sitä silmää, katsoa, että mikä näyttää hyvältä, miten mä saan hyvän näköisen kuvan. Joo, eli tääkään ei ole siis kuitenkaan mikään helpponakki, siis kuvantaminen yleisesti ottaen. Ei, mutta mä sanoisin, että tää on kyllä mut voi korvata. Eli mun mielestä siis tässä on oma jujunsa, mutta se juju pystyy opettelemaan. Ja siis se on tää on mulle niin rutiini, niin mä tiedän suurimmaksi osaksi mitä mä teen, mutta mikään ei estä ketään toista opettelemasta sitä rutiinia. Eli tää on kuitenkin semmonen, että eli sun kuvantaminen on semmoista aika peruskuvantamista. Niin. Mikä on sun vaikein näyte ollut toistaiseksi? Onko sulla ollut semmosia, jotka on tuottanut enemmän päänvaivaa kuin toiset? Ja miksi, jos semmoinen on ollut siis? Siis on, mutta se on kyllä ihan johtuu siitä, että se on aivan eri menetelmä, mutta siis kuitenkin niin. Me ollaan tehty semmoista, minkä nimi on ekspansiomikroskopia. Joo. Mutta se on semmoista, että mä oon itse yrittänyt saada sen siis tekniikan toimimaan imusolmukkeessa ja tälleen. Miten se toimi? Koska sä kuvasta mä olin silloin, kun sä teit sitä. Eli siis ekspansio tarkoittaa laajentaa, eli sitä kudosnäytettä turvotetaan isommaksi, jotta sieltä ehkä nähtäisi pienempiä asioita. Ja sitä ei täällä hirveästi tehdä täällä meidän laitoksella. Yksi ryhmä niitä tekee. Joo. Oliko se Hämäliston ryhmä muistaakseni? Niin, sitä ei hirveästi tehdä, mutta joo. Ne on aika vaikeat, kun ne on ihan sen takia, että ne on niin heiveröisiä. Mutta esimerkiksi me ollaan tähän, kun me tutkittiin näitä rokotteiden vaikuttamista imusolmukkeisiin, niin jotkut imusolmukkeet, niin niistä tuli tosi herkkiä, niin niistä oli tosi vaikea leikata. Ja sitten niitä piti käsitellä niin varoen, niin se oli semmoista tosi iso kärsivällisyyttä vaativa. Et siinä mielessä se voi olla myös vaikeaa. Ja sitten me ollaan tehty semmoisia näytteitä, että siinä on ollut se imusolmuke, ympäröivä rasva ja vähän ihoa. Iho on ihan tosi vaikea leikata. Niin se on semmoista, että se vaan kaikki menee myttyyn ja mikään ei toimi. Niin se on en halua. Mut hei, mä katson just kelloa. Me ollaan aika hyvin tässä
käsitelty asioita. Mutta katsotaan nyt nämä kuvat, tai siis ainakin toi, mikä me äsken kuvattiin. Joo. Ja samalla, mä en tiedä, onko meille tullut mitään kysymyksiä. Ei varmaan, meillä on varmaan hiljainen yleisö. Ei. Niin jos tulee semmoinen fiilis, että uskaltaa kysymään, me lopetellaan ihan pikkuhiljaa tässä, niin Pinjalle voi laittaa tietty sähköpostia. Joo, siellä löytyy ihan kuulettomalla mun nimi. Joo, ja sitten toinen on se, että jos siellä on nyt tämän meidän biosciencein ihmisiä, jotka täällä meidän laitoksella on ja kiinnostaisi tulla kertoa omasta, niin sit voi olla Ilkkaan yhteydessä ja tulla sanomaan, että hei, voisin tulla kertomaan kanssa, koska ollaan ehkä suunnittelemassa jatkoa tälle hommalle. Ja tää on tosi kiva tapa myös kuulla sitten, että mitä muut ryhmät siinä vieressä tekee. Eli jakaa sitä omaa ja samalla kuulla muiden tutkimuksesta enemmän. Saatko se siitä semmoisen niinku... No mä tein tästä ennen tätä striimiä, niin mä tein maksun. Näkyyköhän tää nyt? No vähän on kyllä taas, on siellä. Siellä näkyy ihan kivasti noita, onko noin nyt sit noiden solujen jotain sisäisiä, vai onko ne vaan niinku päällekkäin, että se näyttää, että niinku... päällekkäin. Mä laitan vihreältä vähän ylemmäs, että tuot näkyy Eli nyt mä säädän näitä, että kuinka kirkkautta tää näyttää. Joo. Mutta tosiaan nämä on niin pakkautuneita toisiinsa, että toi liila näyttää vaan tämmöiseltä nössöltä. Joo. Mutta mitä mä tässä haluan näyttää on, että mä voin ihan vaan pyöritellä tätä. Eli... tää menee kyllä aivan liian nopeasti. Ehkä se vaan itse käännät. Joo. Eli nyt kun mä käännän tätä, niin täältä ehkä näkyy aika mukavasti tää niin kuin lattia ja sit kattorakenne. Joo. Ja jos mä otan ton vihreän pois, niin sit näkyy nämä kaikki solut. Eli nämä on aika ympyrän muotoisia täällä nyt. Mutta näitä on nyt ihan liikaa päällekkäin, että se on aika vaikea nähdä. Mutta jos kääntelee vähän tälleen, niin huomaa, että niitä on niinku... Mitä sä voit kertoa nyt tästä kuvasta? Onko tää nyt terve imusolmuke, jolla ei ole hätää? Tää on ihan terve imusolmuke. Ja tää näyttää mun silmään tosi normaalilta. Eli tästä mä voisin sanoa, että tää on niin sanottu B-solufollikkeli, missä nämä normaalistikin on ja valmistautuu sitten aktivoitumaan, jos tulee jotain vierestä. Ja tästä mä voisin kanssa sanoa silleen, kun mulla on nämä kummakin päällä, että tässä on tää yksi verisuoni, mistä nämä, jos laitetaan kans pienemmälle. Tuolla ehkä näkyy, mä luulen, että tämä toi solu tuolla on ehkä menossa tätä verisuonesta ulos, eli tämän imusolmukkeen sisälle. Okay. Ja mä nyt valmistelin toisen tämmöisen, eli tässä näkyy nyt ehkä paremmin vaan toi eteisrakenne, eli tää tila, missä menee se imuneste ja sitten kaikki solut keskenään. Joo. Mä laitan tuosta vielä vähän kirkkaammaksi. Ja jos mä saisin hyvän näkymän. Tää on ehkä vähän hankala, mutta tästä pystyy tässä näkyy nyt jotkut kohdat, jotka on vähän kirkkaampia. Eli mähän voin itse asiassa summuta tossa kanssa. Unohtaa näitä. Eli tossa menee yhden solun rajat ja tossa menee toisen solun rajat. Ja mitä mä pystyn nyt näkemään, että näissä on tosi selkeät liitoskohdat. Joo. Ja toi on tommonen ns-tiukka liitos, että tosta ei nyt oikeastaan mene läpi. Pitäisi mennä hirveän paljon läpi mitään, ellei se solu kerro, että se haluaa mennä tästä välistä, niin sitten ne saattaa avautua. Mä pystyn nyt sanoa, että kun nämä on niin tiukasti täällä toisiinsa nähden, ja tää on siis tosi paksu mun silmään, eli sieltä ei varmaankaan välttämättä ole mitään menossa, ja sitten että se on just silleen tiivisti, että se ulkopuoli pysyy ulkona. Ja just, jos toi olisi esimerkiksi tulehtunut, niin tää saattaisi olla joko vielä tiiviimmin semmoinen rakenne, että sinne ei pääse mitään. Tai sitten tietyissä tapauksissa se voi olla vähän aukinainen, että sieltä ehkä meneekin jotain. Okei. Mut joo. Opittiin jotain imusolmukkeista. Yes. Mut en mä tiedä, me voitais wrap this up.
Ja kiittää siis varmaan ihmisiä. Joo. Vähän jännitti, mutta eikö tää ihan hyvin mennyt? Meni jo. Et alkoi oli vähän silleen, että mitähän me jaetaan tähän, mutta toivottavasti saadaan jatkoa tälle, riippuen Ilkan aktiivisuudesta ja muiden ihmisten. Ja ei kai siinä. Me voidaan jättää homma pyöriin, jos tulee kysymyksiä, me monitoroidaan ja me aletaan varmaan pistää näytteet pakettiin. Joo. So we can keep this rolling, you can take the sound off if you want and we just yes. Thank you everyone and kiitos kaikille. Joo, kiitos kaikille seuranneista ja mun höpötyksiä kuunnelleista. Heippa!